Tää tulee. No niin. Mä rupesin jostain syystä testata. Katsotaan. Tuo pitää olla kyllä noin tuo nappi näin aluksi. Tulee tuo. Tuode, kun mä saan sen vaan oikein. Se menee, jos uskalletaan, niin laitetaan se kiinni. No niin, tässä ollaan mielenkiintoisen äärellä. Kaivettiin varastosta vanha Amiga 500 ja nyt katsotaan, että lähtisikö toi vielä tulille ja jos se lähtee vähän liikaakin tulille, niin tässä on sitten asianmukainen varustus. Katsotaan ensin, tuleeko tänne virta. Tuli ilmeisesti. Ja nyt Ronja, menepä vähän kauemmaksi, kun painetaan, että napsista. Ei vaikuta lupaavalta. Mitä pelejä sä yleensä pelasit? Mulla oli paljonkin pelejä. Monenlaisia. Okei. Okay. Tälle. Oho. Otapas nyt. Se oli osaamattomuutta. Mitäs meillä täällä on? Virkistystaajuudet ainakin on huikeat. Toimiiko meillä hiili? No ei se oikein toimi. Aha, tästä löytyy nappi pohjassa. Tästä saisi tulla nyt. Otapa nyt, onko mulla täällä jotakin vielä väärin. Tää ei nyt. Onkohan nää väärin vai? Katsotaan. Toimiko nyt? Joo. Tuo oli vielä väärin päin. Ehkä tästä selvitään. Noin. Sitten. No niin. Ei muuta kuin sotimaa. Käsky taisteltu, kyllä. Hyökkäys. Ne hukku kaikki. Ah. Mistä se vaihtaa? Voi vitsit. Huh. Ei saa vauhtiakaan. Ah. Se vaihtaa noita.
Ei muista, ei muista, mistä se vaihtaa. Nyt ollaan pulassa. Mistä se vaihtaa? Nyt. Ei lähdetä. Nyt vaan odotetaan, kun se tulee tuolta. Tulitetaan se tuolta. Noi. Voitettiinko me taas? Näköjää. Puolustusta! No, miksi ne kumpuu? Jes, nyt se on rodia voitettu. Testaamaan seuraavaa peliä. Noi. Hyvä. Alkuperäisiä pelejä. Ei oikein ole alkuperäisiä. Soundtracker, Sonics, Miniature Golf, Sonic Zeus, Zeusi, Lotus, Super Offroad, Dog of War, Golf juttu tai se niin se oli. Test Drive, Paint, Rick Dangerous, Stardust, Mortal Kombat, Shadow of the Beast 3, se oli ihan, muistan, että oli hyvä peli. Bobo, Frankenstein, Super Frog, Crazy Cars, Art of Chess, ei muistaakseni ollut kovin laadukas sakki. Tässä tämä on alkuperäinen Shadow of the Beast 2. Muistaakseni on vaikea peli, mutta kokeillaan. Kymmenen vanha suunnilleen. Oliko se pelottava? Oli. Tuleeko se vielä uudestaan? Tässä pelissä isi ei taida kovin pitkälle pötkiä. Joskus on pelannut, mutta se, että siitä on niin kauan aikaa, että mä vähän luulen, että mä en pääse kovin pitkälle. Vauva. Oho. Nyt se menee sinne. Sitä liian huijalle. Meidän pitäisi lähteä pelastamaan vissiin noin. Lähde pelastaa nyt kerran se, kun... Isi pahoin pelkää, että isi ei ole kovin hyvä sankari tässä. Liikkuuko? Liikkuu oikealle, mutta ei vasen. Se vähän rajoittaa meidän pelaamista kyllä. Eihän mä osaa mitään. Miksi tämä ei tee? Tää on jotenkin nappi on jotenkin pohjassa. Oi, nyt niitä on paljon. Eikö pysty kääntymään? Siihen nyt. Kyllä pitää saada parempi joustin. Mitä? Se ei liiku. Kokeillaan nyt vielä uusiksi, saadaanko me siihen eloon. Se rajoittaa vähän meidän pelaamista, jos tää ei voi. Monkey Island, tämä on hieno peli. Mut se on aika, tässä on Moonstone, se on hieno. Duna 2. Super Mario Battle Chess. Katsotaas nyt. Onnistuuko tämä miten hyvin? Ei haise savulla. Näytääkö?
Se onkin syytä olla, se on muuta. No niin. Sitten vaan valitaan sinne. Aha. Tuleekohan se hyväksy? Täytyy lisää neljä sinne. No niin. Katsotaan tuosta vaikka ilmaa. No. Nyt. Sitten vaan muistellaan, että mistä se ohjattiin. Tällainen malli. Katso taas. Lataa tai ei. Nyt pitää tarkistaa, että mistä ne on liikkunut. Ei. Että pitikö tässä painaa johonkin? Ei. Spacea pitikin painaa. Näin vois kuvitella, mutta ei. Oho! Mistä tää liittyy? Mistä nuo tuosta on hyvä? Oi! Oh no! No niin, vaimo testaa. Et oo pelannut koskaan? En. Sä oot sen verran nuorempi. Se oli Sega. Se on vieläkin tallessa. Se on jossa kytkettynä meidän tietokoneen näyttöön. No niin, sieltä tuli Milch. Ei koko ajan kannata. Katot vähän mihin lyöt. Niin. Oho, se karkasi. Ootapas, isillä on siinä tokapallo, niin... Hyvä, Ronja. Ai, oi. Uudelleen käyttää. Lapset siellä.